Mata yung sope. Vaimolle pitää viedä joka aamu kahvi. Kahvisänkö. Huomenta. Eikö pidä paikkaansa? Ei. Ajattelin, että tänään voisi tehdä semmoisen My Day-videon ja tänään on sunnuntai-päivä, eli meillä on niinku vapaa päivä, ei tuu sit semmoista työpainotteista koko päivän aikana. Ja katsotaan, mitä kaikkea tämän päivän aikana tehdään. Mä menen kello 19 tuonne duunin puolelle. Tulee asiakas katsomaan yhtä imppua. Siinä samalla käydään sitten pesee toi crowni, koska siitä on jo ikuisuus. Mutta eipä siinä oikeastaan startataan tää aamukäyntiin. Mennään juomaan kahvit loppuun. Äijä kattelee tossa jotain monsterjamia. Meillä on tässä muuttohärdellii tässä niin kuin kesken koko ajan. Eilen käytiin vähän Ikea-puolella, hommattiin Benkulle uusi tommonen parvisänky ja pari yöpöytää ja pinnasänky. Ne kasataan sit vasta uudessa kämpässä. Se olisi aika lailla niinku viikko, että pääsee muuttamaan ja uuteen kämppään ja ei malta kyllä oikeesti yhtään odottaa. Aika paljon tässä on nyt pakattu varastoon ja autotalli ja sitten kaikki kamat mitä pystyy. Ja kyllä tässä nyt rupeaa kaikki lähenee. Skidi syntymää kans tuossa muutaman viikon päästä on toi laskettu aika ja tulee noin suht samaa aikaa sitten toi muutto ja lapsen syntymä. Katsotaan miten nuo aikataulut sitten niiden osat menee. Niin. Joo, mä menen laittaa auto tässä jo valmiiksi lämpöön. Saavuttiin tänne työpaikalle ja auto on tossa pesuhallissa. Sen mä pesen tosta tänään. Sitten ton VRX STI-impun tuolta otan esille tuon keskelle ja tää fuga tosta pois. Laittaa tosta ovi vielä kiinni ja Venkku saa mennä pelaamaan tuonne simulaattorin puolelle. Otetaan tää täältä pois edestä. Into 5 left. Flat crest. 15. Joo, mä nappaan tän tästä esille. Tuon keskelle. Siinä on kyllä ihan törkeä siisti kuntoinen VRX STI-manuaali. Manuaali tosiaan ja nää rupee jo Japanin päässä kanssa olemaan aika hyvissä hinnoissa. Asiakas tulee tosiaan puolen tunnin päästä katsomaan tätä yksilöä. Pinttynyttä paskaa tossa päällä, että liuotin aina vaan päällä ja hetken aikaa vaikuttaa ja sitten huuhtelen sen siitä pois. Asiakas lähti nyt tässä välissä käymään koeajolla impulla ja mä rupeen nyt käsin pesemään krauniin. Saa kaikki pahimmat liat sitten pois päältä. Ei muuta kuin hinkkaamaan. Nyt on Kraubni huuhdeltu, siltä osin valmis. Benkku jaksaa vieläkin hakkaa tuolla peliä, driftailee siellä kentällä. Ja sitten kun asiakas on tullut koeajalta takaisin ja sen jälkeen lähdetään käymään syömässä jossain, varmaan perus mäkki tähän väliin, niin käydään sitten kaupoin vähän. No niin, auto tosiaan tuli koeajolta, ei lähtenyt nyt matkaa, asiakas jää sitä miettimään ja mä nappaan tän tonne sisälle. Joo, eli nyt kamat tosta kasaan ja lähdetään käymään alkuun tuolla Gigatin puolella. Mä tarviin GoProon akuille semmosen laturin ja sit käydään kattoo tuohon uuteen kämppään vähän alustavasti pesukonetta Inkalle. Inka haluaa semmosen mustan väriltään, niin käydään tsekkaa semmosia ihan alustavasti. Eiku niin joo, ensinhän meidän piti käydä syömässä ja sit sinne Gigatin puolella.
Annan tästä kameran Benkulle. Benkku saa kuvaa, kun isi menee tosta autolla. Nyt on syöty ja lähdetään rullaamaan sinne Gigantin suunnille ja saavuttiin nyt määränpäähän ja tätä auto parkkii jonnekin. Täällä on aika paljon jengiä. Jengiä aika paljon. Saatiin suoraan tästä oveneestä paikka. Ove tosta lukkoon. Mennään vilkaisemaan minkälaiset pesukoneet olisi tarjolla. Pesukonevalikoima oli aika heikko, niin otetaan se laturi tosiaan nyt GoProlle. Tsekataan niitä pesukoneita sit netin kautta aika vaan. Tää on niin mun tuuri, kaikkea muuta on, mut taas puuttuu se mitä mä haen. Eilen oltiin tosiaan ostamassa ruokapöytää, se oli loppu kokonaan. Sitten oli Penkun sängyn runko oli loppu, sit piti mennä Espooseen. Mitä muuta Inka oli eilen loppu? Jotain muutakin oli, mut siis joo, ei ollut nyt sitäkään tässä, että lähdetään sitten muualle. Se kolmas homma mikä oli loppu, niin se oli yöpöytä. Nekin jouduttiin sitten hakea tuolta Espoon Ikean puolelta. Ja tuntuu, että kaikki niinku, mitä itse haluaa on niinku loppu. Nyt me mennään katsoa ruokapöydän tuolei. Eilen tilattiin netistä pöytä ja siinä on nyt arvioitu toimitusaika niin kuin 7 päivää. Saa nähdä, että milloin tulee sitä itse ruokapöytä. Mut joo, lähdetään metsästää tuolei. Toivottavasti ei ole ne loppu, mitä taas itse haluaa. Joo, käytiin tuossa Vantaan Ikealla ja otettiin ruokatuolit tai ruokapöydän tuolit. Ja siellä oli nyt vaan 5 kappaletta, eli yksi jäi uupumaan ja nyt lähdetään taas Espoon puolelle katsoa, että josko sieltä löytyisi yksi puuttuva tuoli. Ja otettiin se penku tulevaa sänkyä, sitten vähän hyllylevyä ja kori kans sitten sinne. Nyt mennään yhden tuoli takia tonne Espoon Ikean puolelle ja toivottavasti nyt tois sitten se puuttuva siellä. Sitten joudutaan vielä takas tulles käymään tuossa duunipaikan kautta. Tuossa jossain parkiksella lintupasko vissiin niin paljon auton päälle, että tuossa 10 eri kohtaa niin kuin linnunpaskaa. Käyn huuhtaseen nekin vielä. Auto on ollut kuukauden likainen, eikä yksikään lintu on oikeasti vetänyt tarpeitaan päälle. Ja nyt kun on puhas, niin heti on vedetty katto ja takaluukku ja takaikkuna täyteen. Kato samalla tästä tuohon Benkun kaappiin, eli Benkun siihen uuteen sänkyyn, siellä semmoset lokerikot ja sinne ottais tommoset muovilaatikot, saa sinne kätevästi lelui sitten. Tossa tommoset mustat korkeat, mitä mä justiinsa etin. Siitä nappaan niitä 4 kappaletta mukaan. Täällä taas. Katsotaan nyt, että missä kaikkialla sitä nyt oli. Tohon on vedetty. Siis, joo. Ja tosiaan, nää kaikki olisi nyt ajatus tosta huhtasta uudestaan pois. Nyt on ne shitit tosta otettu pois ja lähdetään jatkaa matkaa. Inka käy hakemaan nyt paketin tuolta postiautomaatista ja samalla vähän ruokaa. Pyysi, että tekisi tänään kinkku-pekoni-pastaa, niin käy hakemaan tarvikkeet siihen. Ja Benkku oottelee, että päästäis jo kotiin ja päästäis sitten pyöräilemään, eiks niin? Niin. Thank you.
lisää laatikkoja siinä toisten jatkoksi. Ja nyt on tuolien osalta kans sitten hoidettu. Ja... Tervet Sinka vääntää tuosta meille safkaa ja sen jälkeen lähdetään sitten pyöräilemään. Menkkooppi tuossa hiljattain pyöräilee ilman apupyöriä. Se on tuossa pihalla vaan pyöräily. Nyt mennään sitten tonne itse kaduille. Katsotaan mitä se sitten sujuu. Siellä on niin reippaana. Pitää vähän tuota takarengasta pumppaa tosta. Katsotaan löydäks mä tuon pumpu helposti tästä. Mä olin pakannut tänne aika lailla kans valmiiksi kaikki. Siinähän se pumppu oli. Penkku ei oo pihan ulkopuolella ollenkaan vielä ajanut, niin nyt lähdetään kokeilemaan tästä. Ensi metrei. Muista Penkku sit miten jarrutetaan. Suojatiet muista. Tosi hyvin menee. Osaa mennä hyvin tosta itse liikkeelle ja pysähtyy. Suojatien yli kävellään. Hyvä Penkku. Tosi hienosti. Tosi hienosti. Hyvin menee. Viimeinen suora vielä ja kotipihalle. Me tosiaan pakataan joitakin leluja tänne laatikkoon ja valmiiksi. Voi olla, että ensi viikolla päästään jo tosta sitten muuttamaan, niin laitetaan pikkuhiljaa vähän valmiiksi tonne laatikoihin. Siinä on taas muutama laatikko pakattu. Sä voit kantaa Penkku tuon olkkarin sitten. Noin. Äijä niin reipas. Joo, siinähän saikin sitten useamman laatikon taas pakattua ja koko ajan sitä vaan kamaa vähenee niin kuin hyllyistä ja missä kaikkeella sitä onkaan. Ja kaikki ihan ei pysty nyt pakkaamaan, kumminkin tarvii sitten esimerkiksi astioita ja näin, niin ne menee sitten ihan viimeisenä päivinä aika lailla. Nyt olisi niin kuin iltapalan aika ja pilkataan vähän vesimelonia tuosta. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Se on sitten vielä niinku suihkuu ja sitten nukkumaan. Mä kiitän erityisen paljon, että jaksoit katsoa tätä meidänkin päivää. Ensi videolla todennäköisesti on jo ehkä muutto aluillaan. Nähdään sitä uutta kämppää ehkä. Katsotaan, jos siitä jonkinnäköistä esittelyvideosta saisi aikaiseksi. Mutta mä kiitän, kun katsoit tämänkin videon, niin me palataan taas viikon päästä lauantaina. Ja se on tältä erää. Morjes.